No niin, Joel pitää tänään puheen. Ollut hyvä. Kiitos, kiitos. Tänään lähdetään metsästämään Zenin totuutta. Sukelletaan ihan sinne Zenin kaninkolon pohjaan ja siitä vielä läpi niin pitkälle kuin sanoilla vaan päästään. Mutta eka pitää tietää, että mistä lähdetään liikkeelle ja mitä tämä kaikki on tässä, mikä on se Zenin todellisuuskäsitys, mistä lähdetään sitten sukeltamaan yhä syvemmälle. Mikään asia, olento, ilmiö tai ajatus ei ole olemassa itsenäisesti, vaan kaikki syntyy ja lakkaa muiden asioiden vaikutuksesta. Kaikkien asioiden olemassaolo perustuu siihen, että ne ovat keskinäisessä riippuvuudessa toistensa kanssa. Esim. Puu ja ilma. Puu hengittää ilmaa ja ilma saa happensa puusta. Koska mitään ei ole olemassa täysin itsenäisesti, millään ei ole pysyvää erillistä olemusta itseä. Tästä seuraa, että todellisuus ei ole kiinteä eikä pysähtynyt, vaan jatkuvassa liikkeessä ja muutoksessa. Tätä dynaamista, rajatonta keskinäistä syntymistä voidaan kutsua kaiken virraksi tai kaiken tyhjyydeksi. Mutta kaiken tyhjyys ei tarkoita, että mikään olisi olematonta. Se tarkoittaa, että kaikki on tyhjää omasta itsenäisestä olemuksestaan ja juuri siksi kaikki on elävää ja avointa kaiken virtausta. Jos asiat olisivat kiinteitä, mikään ei voisi muuttua eikä mikään voisi syntyä. Näin. Tuttua juttua. Mä luulen, että kaikki buddhalaiset koulukunnat, suuntaukset ja moderni fysiikkakin allekirjoittaa tuon todellisuuskäsityksen tietysti omilla termeillään ja omilla painotuksillaan. Mutta miksi me sitten istutaan täällä sasenia, jos mikä on sasenin rooli tässä kaiken virrassa? Pääosa elämästämme kuluu siihen, että kontrolloimme kaiken virtaa tavoitellen siitä hyötyjä itsellemme pyrkien siinä johonkin. Myös nukkuminen on hyödyn tavoittelua. Siinä tavoitellaan terveyttä, palautumista ja toimintakykyä. Mutta sasenissa me ollaan tässä ilman pyrkimystä mihinkään, ilman hyötyajattelua. Tällöin sasenin tulessa tämä minä, tämä meidän evolutiivinen selviytymisjärjestelmä, joka koko ajan kontrolloi ja etsii hyötyjä ja pyrkii aina uudelleen johonkin, niin se katoaa. Tai ainakin se vähän häivyttyy tässä sasenissa. Kun minä katoaa, todellisuus lakkaa olemasta väline jonkin saavuttamiseksi, sillä minä on se, joka jatkuvasti mittaa, arvioi ja yrittää parantaa hetkeä. Se asettaa maailman suhteeseen itsensä kanssa, mutta kun tämä jatkuva punnitseminen lakkaa, kaikki on jo täydellistä sellaisenaan. Ei tarvitse muuttaa mitään, koska ei ole enää erillistä muuttajaa. Se, mikä aiemmin näytti virralta, jota piti hallita, paljastuukin olevan se, mitä itse olemme. Silloin voidaan sanoa, ettei ole ketään, joka istuu sasenia, vaan sasen istuu itsensä. Silloin elämä ei ole enää minun elämääni, se on elämä, joka elää itseään. Tämä on vapaus ilman pakenemista, rauha ilman pakottamista. Ei ole enää harjoittajaa eikä harjoitusta, on vain tämä loputtomasti muuttuva, elävä, kaiken virta. Eli sasenissa tämä meidän minä tavallaan katoaa. Ja miksi se on niin kuin tärkeää? Miksi se ego on vähän semmoinen kirosana tässä Zenissä, että ego.
miksi se... Ja missään nimessä ei ole tarkoitus kieltää meidän minuutta, kieltää egoa. Meillä kaikilla on oma persoona, omat persoonalliset ominaisuudet, tavoitteet, arvot ja näin. Ja niin pitääkin olla. Se ei ole se pointti. Vaan mikä on pointti? Miksi on tärkeää kumminkin häivyttää sitä minää? No, minäpä kerron. Niin kauan kuin minä pitää kiinni ohjaimista, elämä jää pieneksi. Minä näkee kaiken hyötyjen, uhkien ja tavoitteiden kautta. Se ei koskaan lepää, eikä se koskaan ole täysin tässä. Kaikki muuttuu välineeksi, ihmiset, hetket, jopa oma hengitys. Kun minä katoaa, maailma lakkaa olemasta esine ja muuttuu jälleen eläväksi yhteydeksi. Silloin ei enää yritetä hallita elämää, vaan olla sen kanssa. Tämä on syvintä mahdollista lepoa. Ei lepoa tekemisestä, vaan lepoa erillisyydestä. Zenissä tämä ei ole filosofiaa, vaan suora kokemus. Kun kontrolli hellittää, maailma ei romahda, se avautuu. Ja siinä avautumisessa on jotain, mitä voisi kutsua myötätunnoksi ilman kohdetta, rauhaksi ilman syytä, läsnäoloksi ilman ehtoa, olemiseksi ilman erillisyyttä. Siksi sasen on tärkeää. Ei siksi, että sillä saavutetaan jotain, vaan koska se paljastaa, että mitään ei ole koskaan puuttunut. Mutta, kuten jo totesin, Zenin pointti ei missään nimessä ole kieltää minää. Minää, joka tekee meistä jokaisesta erilaisen. Pointti on vaan osoittaa, ettei minän pieni maailma, se ei ole se koko totuus. Minän pienen maailman takana on iso maailma, eli rajaton tietoisuus. Mutta jatketaan tästäkin vielä syvemmälle. Sasenin uumenissa mennään sinne, missä myös tämä kaiken virta häviää. Niin kauan kuin puhutaan kaiken virrasta, on yhä olemassa jokin havaitsija, eli minä, joka näkee liikkeen ja jokin, mikä liikkuu. Mutta kun erottelu täysin lakkaa, ei ole enää kahta, ei liikettä eikä ketään, joka näkee liikkeen. Toisin sanoen, kaiken virta on vielä viimeinen muoto. Hienovarainen käsite, joka viittaa todellisuuden elävään muuttuvaan luonteeseen. Mutta kun havainto menee senkin tuolle puolen, ei jää enää mitään käsitettävää. Ei mitään, mikä olisi tätä tai tuota. Kun kaikki katoaa, eikä jää mitään, voi tapahtua vielä yksi läpimurto. Tyhjyydenkin unohtaminen. Tässä mennään muodon ja tyhjyyden tuolle puolen. Kun kaikki asiat eivät ole erillisiä tyhjyydestä, eikä tyhjyys erillinen kaikista asioista. Silloin ei voi todellakaan sanoa, että mikään on tai ei ole. On vain tämä. On vain tämä ennen sanoja, ennen liikettä, ennen hiljaisuutta. Tuuli ikkunassa, lusikka kupissa, joku nauraa kauempana. Tämä on sitä, mitä Zenissä tarkoitetaan maailmaan palaamisella. Se ei ole pakenemista mihinkään syvempään, vaan syvyyden täydellistä läpäisyä niin, että mikään ei enää ole syvää eikä pinnallista. Se on vain tämä. Juuri nyt. Tämä tavallinen jokapäiväinen elämä, tämä hetki tässä ja nyt. No, onko tämä nyt se pääteasema, tämä meidän totuuden jahtaamisen pääteasema? Se maistuu hyvältä tämä hetki, se pakko olla se. Mutta päivien myötä te tiedätte, miten siinä käy. Sekin totuus, se maukas totuus alkaa maistua puulta ja se on lopulta sylkäistävä pois. Zenissä sanotaan, jos luulet saapuneesi, olet jo menettänyt sen. Mitä se tarkoittaa? Jos sanotaan, että tässä se nyt on, se lopullinen totuus ja päätepiste, niin heti on taas syntynyt erottelu. Tämä
versus jotain muuta. Ja se on jälleen muoto. Jälleen minä, joka tarttuu muotoon johonkin asiaan. Tällöin meillä on subjekti, minä, toiminta, takertuminen ja objekti. Tämä hetki. Minä olen taas jälleen kerran nostanut salakavalasti päätään ja ryhtynyt touhuamaan. No, mitä enemmän totuutta yritetään pukea sanoiksi, tai kokemusta yritetään pukea sanoiksi, sitä enemmän se karkaa käsistä. Se tekee sanoittamisesta yhtä aikaa hyödyllistä ja täysin turhaa. Hyödyllistä, koska sanat osoittavat polun, mutta täysin turhaa, koska itse kokemus täytyy kokea, ei kuvata. Se on Zenin ydin, suora kokemus ilman käsitteellistä välikappaletta. Lotus Sutrassa sanotaan, tämä oppi ei selkiydy ajattelun avulla, joten ei ole muuta vaihtoehtoa kuin heittäytyä vilpittömästi, täysin omana itsenään, harjoittamaan sasenia ja kokemaan totuus aina yhä uudelleen. Nimittäin harjoitus ei lopu mihinkään. Ja koska harjoitus tyynyllä tai tyynyn ulkopuolella, se on sama kuin valaistuminen. Myöskään valaistumisella ei ole päätepistettä. Kiitos.